Olen Juha-Matti Eerola ja toimin Verkkorotari ry:n presidenttinä kaudella 2010-2011. Tämä video esittelee, mikä on Verkkorotarin toiminta näin yleisesti ottaen. Verkkoklubin tarkoituksena on mahdollistaa osallistuminen Rotary-toimintaan myös niille, joille tämä vanha tapa on ollut vaikea. Eli pitäisi tavata tietyssä paikassa tiettynä aikana joka viikko. Ja sen takia tätä verkkoklubin juttua on ruvettu kokeilemaan me olimme ensimmäinen Euroopassa 18.5.2004 Verkkorotari charteroitiin ja edelleenkin olemme siinä mielessä erityinen klubi, että me teemme tämmöisellä alustalla, mitä tässäkin näette, niin tähän voi osallistua sitten onlineina oikeastaan 20-30 henkilöäkin yhtä aikaa ja voi myöskin tehdä tämmöisiä nauhoitteita. Klubi tällä hetkellä pähkinänkuoressa, ikäjakauma on 30-70 ja nyt taitaa olla meillä 39 jäsentä tällä hetkellä. Meillä on tullut tosiaan nyt uusia jäseniä 32 kauden alussa, niin oli tavoitteena päästä 40 ja nyt ollaan 39 kohdalla menossa. Jäsenmaksu on 160 € vuodessa, sitä suurin osa menee tietysti Rotary Internationalille ja Suomen Rotarille, mutta toimintaammekin jää sitten siitä oma siivu. Vierailumaksu 50 €, jos haluaa paikata meillä. Ja siihen on erittäin hyvät mahdollisuudet paikkaukseen. Tässä myöhemmin tulee siitä asia. Tässä on meidän kotisivumme www.verkkorotari.fi, josta näette ohjelman. Ja ohjelmassa on vielä se erikoisuus, että siellä on vanhoja esityksiä suurimmalta osaltaan nähtävissä tämän saman alustan kautta. Kerran kuukaudessa pidetään Terra-kokous ja tosiaan käytämme Ilona IT:n tarjoamaa Adobe Connectia. Siinä mielessä siinä on mahdollista myös osallistua nauhoituksen kautta tähän verkkorotari-toimintaan, yleensäkin rotaritoimintaan katsomalla nauhoite ja osallistua siinä mielessä tämmöiseen ikään kuin offline-kokoukseen. Käytännössä tämä homma toimii niin, että meillä on tiistai-iltaisin kello 21-22 suurin piirtein tämmöinen viikkokokous. Samalla alustalla pidetään komiteoiden kokoukset ja hallituksen kokoukset. Esimerkiksi pyritään pitämään kuun viimeisenä tiistaina kello 20 alkaen, eli tuntia aikaisemmin. Ja tätä alustaa tietysti on ihan verkkokokoushuonetta voidaan käyttää sitten muinakin aikoina ja muihin klubeihin olla yhteyksissä. Erittäin tärkeänä verkkorotari-toiminnassa on myöskin tämä kuukausittainen Terra-kokous. Kerran kuussa tapaamme. On hyvä tavata joskus, ettei olla kaikki verkossa. Sellaisiakin klubeja on maailmalla, jotka ei ikinä tapaa, mutta kyllä Rotary-teemaan liittyy se, että tapaamme joskus. Ja käymme erilaisissa paikoissa. Eli se on se ajatus. Jos ajatellaan normaalia viikkokokousta, niin PJ:n avaus, esittäytymiset, käydään kierros. Noin 8:10 alkaa sitten varsinainen esitys Rotary-asioiden jälkeen. Siitä keskustelu. Tämä illan esitys ja keskustelu nauhoitetaan ja ohjelmaa sitten myöhemmäksi ajaksi joko katseltavaksi 2 viikon aikana. Jos katsoo jäsenenä, niin saa siitä paikkauksen, kun siitä raportoi sihteerille ja presidentille. Klubin jäsenet osallistuvat normaalisti Rotary-toimintaan, niin PETSin kuin piirikonferenssiin ja muuhunkin toimintaan. Eli siinä mielessä emme eroa Rotary-klubeista mitenkään. Nyt on myöskin teknologia kehittynyt niin, että tämä osallistuminen ei edellytä insinöörikoulutusta. Teknisinä vaatimuksina niin voisi olla tietokoneen ja hieman käyttökokemusta. Normaalit ADSL-verkot pääsevät hyvin helposti 1 megabittiin sekunnissa. 3G:stäkin olen pitänyt kokouksia, tosin ääni pätkii sellaisessa. Mutta
tärkeää on saada tämmöinen normaali webbikamera, kun minulla on tässä koneessa installoituna se sitten mikrofoni kuulokkeilla. Muutoinkin toimii, mutta se helposti lähtee kiertämään. Tutustukaa näihin nauhoitteisiin verkkorotari.fi-sivulla ja sieltä voit tutustua enemmänkin tähän toimintaan. On pidetty myös esityksiä toiselle paikkakunnalle, toiseen rotariklubiin, ikään kuin terrakokouksina. Myöskin tätä alustaa on käytetty piirien ja Suomen rotarien työryhmissä, jossa yritetään matkakustannuksissa ja ajansäästössä säästää, ja siinä säästetäänkin huomattavia summia, kun ei tarvitse liikkua. Pystytään kokoustamaan virtuaalisesti. E-klubien säännöt paikkauksesta 14 päivän sisällä ja näistä kokouksesta voi osallistua toisen klubin viikkokokoukseen, mikä on se normaali rotarien tapa, muuhun rotarin liitännäisjärjestön kokoukseen ja joko hallituksen kokoukseen, klubin palveluprojektiin, niin siitä saa paikkauksia. Ja osallistuu, erityisesti tämä on niin kuin mielenkiintoista, osallistuu 30 minuutin ajan verkkosivuilla interaktiiviseen toimintaan, esimerkiksi nauhoitteen katsomiseen. Ja ulkojäseniä meillä on esimerkiksi nyt tällä hetkellä Egyptistä ja Norjasta ja Unkarista, niin siinä mielessä tämä on tärkeä sääntö myöskin, että pidempiaikaisesti jos ulkomailla on. Ja toimintasuunnitelmaa hallinnoidaan komiteoiden kautta. Hallintokomitea hoitaa tätä klubiohjelmaa. Jäsenyyskomitea on nyt ollut erityisen aktiivinen, eli päästy nyt jo 39 jäsenen ja lisää hakemuksia jo sisällä. Suhdetoimintakomitean tyyppistä on tämä YouTube-nauhoitus. Yritetään myöskin palveluprojekteja toteuttaa. Erityisesti olemme keskittyneet nyt nuorisovaihtoon. Meillä on nyt tämä jäsenyyden